Se on aika suhteellisen kova. Ja mä kerron sit seuraavaksi, laita biitti vaan. No niin, se menee näin. Sama kun mä vetelin mun settiin, Solonen heitteli Raumalla pari erittäin siistiä piruettia. Joo, mä sanoin, että tätä ei saa haukkua. Mä sanoin, että aloitin haukkua, niin sit alkoi paukkua. Solonen Raumalla luisteli siellä tosi kauan. Sama kun se pyörii, niin se laulaa. Mä oon se, aika mahtavaa. Se heitti piruetteja ja räppäis sama 2 sanaa. Ja miten toi ois mahdollista? Mut silloin kun Raumalla taito luistelee, niin se on pakollista. Joo. Ja näin se ainakin menee. Solonen samalla räppäreitä viettelee. Mietti miten toi jäbä pystyy tehdä edes noin. On se aikamoinen moi. Joo. Ja kun se tekee sen, kun se laittaa luistimet jalkaan, niin siitä se tähtihetki sit alkaa. Se menee Raumalle, ekaan lähimmälle kaupalle ja laittaa luistimet ostoon. Ja mitä tulee se freestyle, sama kun se luistelee, se ei oo mitään muut kuin pelkkä tason nostoa. Joo. Räppää sama komppeja, luistimet jalassa jäbä pystyy heittämään voltteja. Se on aika uskomatonta, koska kun näkisitte kun se jäbä luistimet jalassa ton tason Rauman jäähallissa. Haukkuu samalla jallista, ei voi mitään. Mut kun se luistelee, niin tavallaan ei voi sanoa mitään muut kuin et se aika kallista. Joo, se pitäis edustaa Suomeen. Niissä kisoissa, mitkä järjestetään huomenna. Pormestarin omassa jääpyhätössä. Solonen. Ihan ykköstä, kun se luistelee. Samalla vanhoin aikoin muistelee. Joo, mitä tää menee? Mut jos joku oikeesti näkis, mitä niin iso kokoinen jäbä luistimet jalas tekee. Joo, ja tää on baby, ja tää on täyttä faktaa. Se on ollut maajoukkueen leirillä, ihan lätkässä, eikä taito luistelussa. Ja tunnetusti se on myös tosi upea bustaa. Joo, en räppä dissaa sitä tai niinku haukun makkaraa, niinku se ois Balkani. Mut pakko sanoa sen verran, että Solonen, jos sä näet tän videon netistä, toi jäbä maksaa mun palkkani. Joten pakko sanoa silleen, et se on siistiä. Samalla kun mä heittelen biitin päälle riimiä, siitä miten se taito luistelee Raumalla. Joo, ja henkailee aina mun kaupalla, jos on kaupasta, silloin kun se rupee menee. Tänne päin, niin se homma etenee. Mä kerron siitä, miten tää taito luistellaan. Ja hyvin aikoin nostaakin soida ja muistellaan. Jossain Raumalla nyt saa joraa. Todellakin, tää jäpä se osaa erittäin hyvin. Nyt saa heilu, eikä läpät mene ikinä yli. Joo, Solonen, luistimet jalkaa. Menikö se olonen? Koht ne piruetit alkaa. Yeah. Lähti. En saa todellakaan pidä päät kiinni. Kenen mielestä taito luistelu on fact shit? Hell no. Hell no.